Heippa vaan kaikki. Se olisi jouluaatto. Ja lähdetään Kirkkonummella Meikon luonnonsuojelualueelle vähän seikkailemaan. No, etelässähän talvella on ollut parikin yritystä tulla, mutta ei ole tullut. Eli lunta ei ole, mutta saatiin sentään jopa 1 pakkasaste tänne. Tervetuloa mukaan. Ja heti kunnon joki. Tai puro, miksi tätä nyt haluaa kutsua. Onneksi se sentään silta. Ei tarvi kahlaa. Ja siinä saakin jo vähän järvimaisemaa. Ihme kyllä pientä jäätä. Tässä on aika paljon plussapäiviä. No, eilen oli -6. Mutta vielä ei ole jäälle mitään asiaa. Mennään tänään Meikon kierros. Eli tällainen 8 kilsaa. Ei mikään mahdoton. Näin. Aurinko vielä yrittää tulla ylöspäin. Ainoa mitä kuulee tässä niin on järvellä aaltojen lipsadus. Onko mitään parempaa? Välillä on vähän nesteitä täällä. Eihän ne oo mitään. Niin, reittihän on aika hyvin opastettu täällä keltaisella merkeillä. Kovin kauan ei tarvi mennä, että löytää uuden. Ja muutenkin tää polku on erittäin selkeä. Joo, välillä vähän kivikkoisempaa alamäkeä. Ei mitään sen ihmeellisempää. Siinä sai vähän taiteella, että pääsee läpi. Siinä on tollanen kapea maakaistale. Vähän tukkii kiviä ja nuo tukit ei oo ihan tukevia. Mut helposti sit pääsee. Mutta katsokaa tätä maisemaa. Ei nyt ihan jouluisa, mutta kaunis. On kyllä ihana vihreää metsää. Polku menee vielä. Hetken päästä on pieni nousu. Ja siellä sitten aukeaa ehkä Kirkkonummen kauneimmat näkymä. Ainakin omasta mielestäni. Näin, tässä on tää nousua. Ihan kivikkoista. Mutta joo. Näin.
viimeinen nousu sinne näköalapaikalle. Tässä on ihan kunnon kallio. Tosta pääsee ehkä. Näin. Oho. Siinä on se maisema. Pieni tuulenvire. Tästä voikin laittaa sitten vähän välipaloa. Näin. Välipalaksi onkin niin mielenkiintoista kuin kaurapuuroa, proteiinipiirtelö, siitä kohta kahvia. Tällainen nopea välipala. Mutta siis näissä maisemissa mennään. Ja muistakaa yksi asia, kun tuutte metsään syömään. Minkä tuot, sen viet. Ja autolet tehdään vain viralliselle paikoille, ellei ole maanomistajan erityistä lupaa. Ei muuta. Niin, matka jatkuu tässä vielä. Viimeisiä kilometrejä, tai jopa viimeinen, ei ihan vielä. Mutta täällä ja niin, Maarenkö on jo tullut ylös. Harvinainen näky talvella. Tai no, ei Etelässä ole vielä talvi. Ihan helppo kulkustava. Tällaista. Seuraa pieni sisältövaroitus. Eli herkemmät katsojat, kellatkaa mielellään pari minuuttia eteenpäin. Tällaista ei ole kai ennen tullut vastaan. Siinä on ilmeisesti peuran jalka, kavio. Onko susi käynyt siinä? Niistä on ollut kyllä kuulemma havaintoja täällä Kirkkonummella. Itse en ole kyllä nähnyt. No. Et oliko nyt erillisestä suren tappamasta ihmisestä mennyt jo 150 vuotta. Sen taisi olla 1880-luvulla. Ja siis Turussa. No. Ei tarvi niitä hirveästi pelkää. Ne välttelee ihmisiä. Siinä. Mietinkin tuossa, että missä ääni kuuluu. Siinä on tikka. Vielä vähän maiseman ihastelua. Kesäaikaa tässä aika paljon uimareita. Tästä vielä pieni matka autolle. Näin, tässä on enää muutama 100 metriä autolle. Toivottavasti nautitte videosta. Seuraavaa seikkailussa jatketaan.